joukko Turkkaan kuollut. Ja että hurja ukko ja heikot on vähän niinku sortunut siinä vieressä. Ja sitten heti tuli mieleen se aiheita kirja. Joukko Turkka kirjoitti, että mikään ei ole miehelle parempi hetki kuin puhutaan niinku tavallaan mimmien iskemisestä. Mikään ei ole parempi hetki miehelle kuin se hetki, kun se tietää, että se saa. Ja sen jälkeen sitten tavallaan kaikki on jo pelkkää alamäkki. That's niin the moment. Okay. Mutta se on niinku se kruununjalo, kun naaras antaa hyvin viehkolla tavalla, jonka vain ehkä se subjekti tietää tässä. All right. Niin antaa niinku semmoisen merkin, että teit sille lurahtaa. No niin. Et kun amerikkalainen lihava näyttelijä amerikkalaisesta lihavaa poliisia, se näyttää ihan amerikkalaiset lihavalta poliisilta. Mutta kun suomalainen näyttelijä näyttelee suomalaiset lihavaa poliisia, se näyttää ihan suomalaiset lihavalta näyttelijältä. Eikö se aika hyvä? Eikö se aika hyvä? Joo. Et lihat ylös. Aivan. Oli ollut teatterisalissa, mihin yhtäkkiä oli laskenut mystinen hiljaisuus. Ja koko Turkka saapuu tummissa vaatteissa saliin. Jaha. Kaikki hiljenee. Okei. Okay. Istui penkkiin katsomaan teatteria, ja sitten oli jäätävä. Semmoinen, tuli hyvin semmoinen niin perikoinen tunnelma. No niin, hän on saapunut. Hän on saapunut. Muut vaikenee. Mä pääsin vähän nauttimaan, koska Auvo Vihro, joka oli näyttelijät ja opettajana Lahden kansanopistossa silloin, niin oli just valmistunut hetki aikaisemmin. Se oli vielä kerran olla Turkan oppilana. Se oli Turkan oppilana. Mä muistan ensimmäisen tilanteen, kun mä menin sinne teatterisaliin, missä me reenailtiin, niin pääsykokeisiin, niin siellä oli ylävartalolta paljas Auvo Vihro, todella lihaksikas kaveri. Oli ohjaamassa improvisaatioita, okay, ja tuomaristo oli erikseen, ja se niin podattu sixpackit näkyy näin. Ja vähän haisevat, sehän kuuluu asiaan, vähän haisevat verkkarit päällä. Ne oli kyllä, meikäläinen oli ikinä edes käynyt teatterissa, mutta pääsykokeis mentiin. Niin oli aika vakuuttava tilanne. Joo. Ja sitten sitä punnerettiinkin sen jälkeen paljon. Mutta isojen jäbien pois mä nähdään sen, että jotain on menetetty. En älykäs anarkismi ja semmoinen niin kuin, niin. Että kuitenkin se semmoinen niin kuin tietynlainen olennaisen näkemistä, jotenkin näin mä oon sen kokenut kukin varmaan tavallaan, kun tuntuu, että kaikki on niin kuitenkin niin, jotenkin tasapäisyys on niin kuin itseisarvo jollain. Niin kuin faktoihin nojaa vaan niin kuin alas ampumista tarvittaisiin niin kuin tosi kaiken näköistä puuteliaa some täynnä, niin jotain on menetetty. Niin, kuka nyt on niin kuin tämän ajan joukko Turkka? Ne varmaan toikaista. Joo, täysin häpeilemättömästi niin sanotusti heittää paskaa, vaikka ne ei Turkka ollutkaan siinä, oli parvia se oppilaita, mutta kuitenkin. Tai jotain on menetetty. Tämmöistä. Esko Hukkanen. Esko Hukkanen. Perkele. Niin. Lähekkö baari? Hyvä ämpäri. Ja samoin tuo Prince ja tämmöistä. Tietenkin David Bowie. Jotain on menetetty. Jotain on menetetty.